ょう。ei kuulu kaveri. Hieno, aloitellaan sitten. Hei. No kyllähän se lähti siitä, että meillä on tarve saada lisää laskettelijoita nuorille sitten järjestettyä niin kuin rinnepäiviä niin sanotusti. Ja tietysti tässä oli paljon tarvetta saada niin alppihiihtoon mukaan sankareita kuin yleisesti rinteeseen. Ja se on se kaiken tärkein, että saadaan lapsille kiva harrastus ja auttaa niin henkisellä puolella kuin sitten niin liikunnallisesti, että päästään ulkoilemaan näin synkkien talvipäivien keskellä. On ollut kyllä tosi mahtavaa, että isoja porukoita on ollut pikkukouluja, mutta ollut isojakin kouluja sitten. Ja vaikka on 7-vuotiaista ekaluokkalaista kyse, niin on ollut mielettömiä vastauksia siihen peruskysymykseen, että ketkä on lasketellut. Aika paljon on siellä itse asiassa lasketellut, käynyt suksilla aikaisemmin. Nyt tietenkin niitähän me halutaan lisää, jotka ei koskaan pystynyt tutustumaan lajiin, niin on ollut ihan mieletön. Mutta vauhti on edelleenkin se, mikä kiinnostaa noita porukoita tuolla rinteessä ja hauskan pitäminen. Kyllä siellä asenne on näkynyt heti, että kyllä siellä ollaan niin todella odottavaisin mielin oltu, että tämä kausikortti ollaan oltu jakamassa, niin ehkä sieltä saattaa tulla uusi maailmanmestari jostain.